Tässä videossa kerromme, kuinka muodostamme Bluetooth-pariliitoksen puhelimesi kanssa. Bluetooth-pariliitos on käytössä puheluja, datayhteyttä ja musiikkia varten. Vastaa puheluihin kätevästi koskematta puhelimeesi. Käytä navigoinnin datayhteyttä vaativia toimintoja tai soita lempimusiikkiasi puhelimestasi. Tee Bluetooth-pariliitos puhelimeesi siirtymällä asetusvalikkoon painamalla laitteen Setup-painiketta. Siirry Yhteydet-valikkoon valitsemalla Yhteydet. Siirry Bluetooth-valikkoon valitsemalla Bluetooth-yhteys. Näet yleiskatsauksen käytettävissä olevista Bluetooth-laitteista siirtymällä kohtaan Etsi laitetta. Laite hakee lähellä olevat aktiiviset Bluetooth-yhteydet. Tarkista, että puhelimessasi on Bluetooth-yhteys päällä. Valitse listalta oma puhelimesi, jonka jälkeen vahvista pariliitos puhelimesta auton näytöllä näkyvän koodin perusteella. Puhelimeesi lähetetään todentamisavain. Varmista, että numerot vastaavat auton näytöllä näytettyjä numeroita. Vahvista valitsemalla Kyllä. Puhelimesi ja Toyota Touchin välillä on nyt pariliitos. Voit nähdä pariliitettyjen Bluetooth-laitteiden yleiskatsauksen koskettamalla oikean yläkulman yhteyspainiketta. Bluetooth-yhteys on nyt aktiivinen handsfree-puheluja sekä musiikin toistoa varten. Järjestelmä muistaa viimeiset pariliittämäsi puhelimet, jolloin sinulla tarvitsee vain olla Bluetooth päällä puhelimessasi istuessasi autoon, ja Toyota Touch & Go yhdistää sen automaattisesti. Näin helposti se kävi. Mikäli kuitenkin kohtasit ongelmia, voit aina etsiä lisää ohjeita osoitteesta www.toyota.fi tai kysyä lähimmältä Toyota jälleenmyyjältäsi sekä Toyota Infosta numerosta 0800 13 663.